Jalkapallon Veikkausliigassa viime kaudella toiseksi sijoittunut HJK avasi pelikautensa kohtaamalla Arto Tolsa Areenalla KTP:n. Liigacupin loppuottelun hävinnyt Kotka oli hyvä kuntomittari mestarisuosikiksi nostetulle HJK:lle. Keltapaitaisella HJK:lla oli paljon hampaankolossa KTP:tä vastaan, sillä päihittihän Kotka alkukeväästä HJK:n Liigacupissa tylyin numeroin 4-0. Ensimmäisen vartin paras maalipaikka osuu HJK:n perparimme Hetemajille, mutta vielä ei pallo löydä tietään maaliin. HJK:n puolustus oli helisemässä Kotkan vitkelien kärkimiesten kanssa. Rami Hakanpään taklauksen seurauksena KTP saa vapaapotkun. Kotkalaissyntyinen Teemu Turunen laukoo pallon ohi paikalleen jähmettyneen HJK:n maalivahdin Ville Vallenin ja KTP johtaa 1-0. KTP:n maalin jälkeen alkaa HJK:n vyörytys. Ensin kaksikko Vili Savolainen Antti Pohja aiheuttaa kotkalaisyleisölle sydämen tykytystä, mutta KTP:n maalivahti Janne Henrikssonin ote pitää. Seuraavaksi Janne Henriksson saa venyä parhaimpaansa estääkseen Jarno Tuunaista ohjaamasta palloa Ilari Äijälän keskityksestä omaan maaliin. HJK:n rynnistys palkitaan toisella puoliajalla. Antti Pohja keskittää ja vaihdossa kentälle päässyt Erfan Zeneli lataa komeasti pallon ylänurkkaan ja peli on 1-1. Lisäajalla Teemu Turunen tekee KTP:lle vielä 2-1 voittomaalin.